Jukka Karjalainen, ensimmäinen virallinen harjoituspeli takana 7-1 voitto Vaasa IFK:sta. Mikä on päävalmentaja, fiilikset peliäkin? No ihan totta kai hyvät fiilikset, että oli makeita taas päästä ottelutilanteeseen ja pelaajatkin odottanut sitä kauan ja näkyy, että kiva oli. Tuossa ollaan puhuttiin alinkaan, että ollaan harjoiteltu pressiä ja peliavaamista, niin miten päävalmentajan silmiin homma toimii? No on meillä tekemistä vielä ilman muuta. Tämä oli eka kerta, kun me nähtiin sit niinku ottelutilanteessa, että miten asioita pitäisi tehdä. Saatiin ehkä niinku paljon enemmän tietoa vielä meidän omien pelaajien vahvuuksista eri osa-alueilla. Tekemistä on, mutta tammikuussa sitä pitää vielä ollakin. Se tuli kentälle paljon noita nuoria junioreitakin, sopimuspelaajia toki, mutta mitä olet mieltä heidän tekemistä? No, mahtavia junnareita, että tulee tähän ympäristöön todella ennakkoluulottomasti ja pelaa tosi rohkeasti ja näkyy myös tulostaululla, kun kaverit tulee kentälle. Mahtavaa tekemistä ja hienoa, että ne pääsee näyttää taitoja. Seuraavaksi SIK vastassa, mitä siihen lähdetään valmistautumaan nyt ensi viikolla? Joo, kyllä me lähdetään samojen teemojen kautta valmistautumaan. Meidän pitää pystyä tekemään näitä asioita, mitä ollaan käyty läpi, niin vähän paremmin. Tai paljon paremmin, että vastus kovenee huomattavasti ja siitä jatketaan matkaa sitten kuppia kohti, niin saadaan parantaa. Jonkin verran puuttu pelaajikokoonpanosta, mutta ilmeisesti ei mitään vakavaa ole noilla pelaajilla. Ei pitäisi olla mitään ihmeellistä, että pieniä vaivoja ja tässä vaiheessa kautta kun mennään, niin ei ole mitään järkeä ottaa riskejä. Katsotaan, jos saadaan niistä joku mukaan jo sitten ensi peliin.